Hei, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mun ikkunat ja ovet tiivistetään. Mulla on ollut jo pitkäaikaisemmin tunne, että vitsi näistä varmaan vuotaa aika paljon kylmää, kun ihan siis silleen niin kuin kädelläkin on tuntenut, että on semmoinen niin kuin, no, vähän niin kuin viima käy. Ei nyt oikeasti vielä tuuli, mutta kuitenkin. Sitten mä näin Instagramissa kilpilasin tämmöisen mainoksen, missä siis he tulee ilmaiseksi kotiin tsekkaamaan sen, että niin kuin vuotaako lämpökameralla katsomaan, että vuotaako nämä ikkunat. Ja kyllähän sitä vuotoa löytyy. Tämä video on tehty nyt yhteistyössä sitten kilpilasin kanssa. Ja tänään on se päivä, kun nämä ikkunat ja ovet mulla tiivistetään. Mullakin on tässä talossa aika monta ikkunaa ja siis yllättävästi siis 4 ovea. Ja varsinkin ovista vuotaa, niin tää tulee niin tarpeeseen. Kilpilasin porukka on saapunut. Tervetuloa. Tullaan oikeisiin töihin tänne. Sitten lähdetään tiivistelemään ikkunoja ja ovi. Kyllä. Eli tästä nyt näkee, että pikkasen on viileitä tuolta ikkunan reunoissa. Tuosta näkee, että kohtuu kylmät on noi ikkunan reunat. Tiedän, se pikkuhiljaa vuotaa, kato ilma. Eli moi Topias. Moi. Sä te tuut tekemään ilmaisen arvioinnin, jos tuntuu, että tarvii. Ja mitä sä katot? Käytännössä, eli nyt näette tässä mulla lämpökamera. Tää on hieno ja kallis laite ja tällä katsotaan käytännössä. Tänne törrätään tänne ikkunaan päin, niin me nähdään täällä käytännössä, että onko täällä lämpövuotoja. Yeah. Eli käytännössä me tarkistetaan, että vuotaako tästä ikkunasta nämä tiivisteet. Eli täällä on ikkunassa tiivisteet, joiden käyttöikä on semmoinen parhaimmillaan ohjesäännön mukaan käytännössä 20 vuotta. Ja sitten kun ne alkaa lähteä ja kuluu ne tiivisteet, niin sitten kannattaa jossain välissä vaihtaa, että ei ollenkaan niin kuin vuoda nämä ikkunat käytössä ilmaan sisään, eikä tule lämpöukkaa. Ja mullahan ei ole 20 vuotta vanhat nämä ikkunat, ja ne silti vuotaa. Joo, no se on käytännössä, että kun tämä puu elää, niin se saattaa, että siellä on vaikka vähän liian ohut tiiviste, niin, ja se alkaa niin kuin sitä kautta elämään, ja sitten kun niitä avataan varsinkin, niin paljon niitä ikkunoita, ne pikkuhiljaa kuluu vähän enemmän. Mm. Ovissa näkee sen, että käytännössä kaikki, mitä me kuvataan lämpökameralla ovet, niin ne vuotaa. Mm. No musta on tuntunut tämä yksi ovi silleen, että kun pitää kättä jopa tässä, niin... Tuosta näette hyvin, miten se alkaa tuota kulmasta kylmeni. Joo. Siellä se on niin kuin 14 astetta. Tuolta kun vaan on yläkulmat, niin näette ihan sama homma. Ja nyt täältä tuolla tuon niin kuin pisteen, niin näette, mitä sieltä vuotaa heti vähän enemmän. Et ihan tulee tarpeeseen toi tiivisteiden vaihto. Ja tässä on siis semmoinen homma, että käytännössä meidän idea on se, että me tullaan lämpökameralla tarkistaa. Se ei maksa mitään, eli silloin me saadaan tietoa teille ja meille, että vuotaako teillä ikkunat. Jos ei vuoda, niin ei mitään, mä lähden seuraavaan paikkaan. Jos vuotaa, niin sitten me käytännössä annetaan teille tarjous tiivistyksestä. Eli käytännössä tiivistyksessä tehtäisiin sitten tiivisteiden vaihot ja kaikki huoltotyöt ikkunoihin ja oviin. Ja sillä saadaan säästettyä lämmityskulussa semmoinen 5-20%, ja totta kai pidennetään noiden käyttöä aika merkittävästi, kun ei vuoda ilmaa eikä vettä eikä mitään. Tästä se homma lähtee. Mitä ensin otetaan ilmeisestikin vanhat tiivistet pois? Käytännössä. Ensin mä kävin itse läpi täältä. Näette, niin iso ongelma näissä vanhoissa lukoissa ja näissä on, että nämä niin kuin jumittuu käytännössä. Aha. Niiden korjaus on tosi helppo. Siihen käytännössä tuonne vaan laitetaan rasvaa ja pyyhitään kaikki ylimääräinen pois. Niin sitten tämä niin kuin alkaa pyöriä niin kuin, ja liikkuu tosi paljon paremmin. Tarkastetaan kaikki tämmöiset. Näitä saattaa olla löysellä. Kiristetään nämä. Tehdään säädöt näihin ikkunoihin noihin täältä, ja sitten kun se on käytössä muuten ok, niin sitten lähdetään repimään täältä tämä sisätiiviste pois. Sitten tänne laitetaan silikoonimassa, ja sitten tänne laitetaan joka sivu kerrallaan käytössä tiiviste,
Ja siinä on semmoinen etu, että vanha tiiviste on täällä ollut käytännössä niin, että se on tehty yhdestä tiivisteestä. Ja silloin se, kun se tehdään yhdestä tiivisteestä, niin kulmat alkaa pyöristyä ja vetäytyä ajankaan. Ja silloin se alkaa eka niistä kulmista vuotaa. Ja silloin kun me tehdään tähän, että me tehdään joka sivu erikseen tiiviste, silikoonilla laitetaan ja liimataan ne kulmat yhteen, niin silloin se ei ollenkaan pysty käytännössä ikinä vetäytymään. Ja nämä on sitten niin käytännössä ikuiset tiivisteet. Että siinä ei tule ikinä sitä vetäytymisongelmaa eikä yhtään mitään muuta. Mahtavuutta. Siitä sitten lähtee uutta tulemaan. Että tää oli nyt se silikooni. Kyllä. Joo, ja sitten siihen tulee se tiiviste. Siinä näkyy, kato, se on niinku just tolleen. Niin, se tolleen kierteellä. Niin, kun se on, kato, kun yhdellä tekee, niin sit voi, se voi mennä tommoseen. No niin, no mutta nyt korjataan. Näin se on. Ja arvatkaa, mitä löytyy. Tämmönen ihan pikku juttu, perus juttu, mitä ikkunassa löytyy. Niin, kun tää laittu kiinni, niin tää puu täältä osui tänne näin. Se on ajan kanssa, kun se puu elää, niin siinä alkaa tulee semmosia. Niin me tehtiin äsken Mikon kanssa tossa tehtiin silleen, että otettiin täältä irti nämä pinnit ja me säädettiin näitä silleen, että tuo ikkuna käytännössä kääntyi niin kuin näin päin enemmän. Ja nyt se ei enää ota tuonne alas kiinni. Tosi simppeli. Ja nämä tulee aina osana tuota tiivistystä. Okei, nyt on nämä ikkunat tehty. Miksi sulla on imuri kädessä? No, mä oon siitä outo raksamies, että ja tämmönen niinku asentaja, että mä siivoon omat jälkeni. Oho. Eli täällä näette, tuolla on kaiken maailman kärpästä ja muuta jokaisessa ikkunan välissä, niin ne on tärkeä ottaa. Eli esimerkiksi täällä. Täällä näette läpi. Sitten näette tässä. Täällä alkaa tulla kaiken maailman tavaraa. Me imuroidaan omat jälkenne kunnolla. Älkää mulle huoli, kun ei ole ehkä imurityö ja kaikkein niin järjestelmällisin. Rattamiehen tyyliin. Mm. Mut se on kyllä totta, että ikkunoiden välein aina kertyy kaiken. Tuollakin on joku tämmönen raato, mut sit... Noin. Siinä menee. Kiitos. Kiitos tästäkin. Ja hyvä tulee. Jaa, mitä löytyy? No, on monia syitä, miksi ikkunat ja ovet vuotaa. Yksi on tämmönen, että nää kissat tykkää vähän näitä raapia, niin voitte kuvitella, että tää ei ihan hirveen tiivis oo tää ikkuna, tai siis ovi. Hupsis. Kattokaa, miten paperia tää. Oh my gosh. Aivan. No ei ihme, että vähän ja tulee. Sitten näette täältä, että täällä ei edes oo tiivistä. Oho. Niin voitte arvata, että nää vähän saattaa vuotaa, mutta ei vuoda kauan. Oho. Aika muuta. Moi sissi, ootko sä käynyt raapimassa siinä, hää? Kääntää vaan pää pois, en ollut minä. Ja nyt on sitten. Ja nyt on tuollakin tiivistä. Mitä ei äsken ollut ollenkaan. Ja on muuten tiivis. Nyt kun näette, kun laitetaan ovi kiinni, niin näette, tää niinku ihan tarkoituksella tänne puristuu tää tiiviste ihan kunnolla. Niin voitte kuvitella, että tommonen kunnon tiiviste, niin kun se puristuu tolleen, niin se ei siitä mihinkään mene. Ja ainut syy, miksi tämmöstä tarvitsisi enää ikinä vaihtaa, on se, että se kissa tekee vähän lisää tuhoja. Ei se, meidän kissat tee tuhoja. Ei ne tee ikinä. Ne ei silleen halua sisään ollenkaan. Ei halua, eikä ne halua mitään niinku raapia. Ei. Se on silleen hirveen kivoja. Ai et. No niin, arvatkaa mikä löytyy. Nyt kun otetaan ovi kiinni, meillä on uusi tiiviste täällä, joka on sopivan paksunut. Mut silti näette miten tää ovi lonksuu näin. Joo. Niin sehän ei oo kovin hyvä. Niin sit me tehdään näin. Nää on kaikki osana tiivistystä aina. Eli me aletaan täältä käytännössä aletaan säätämään tätä
tätä systeemiä niin kuin ulospäin. No eipä kyllä tuommoistakaan ole tullut koskaan niin kuin edes ajateltua. Eli näin. Nyt se vielä loppuu vähän. Sitten vaan tehdään lisää. Eli monesti nää, niin kuin näitä joutuu tosi paljonkin liikuttamaan, niin kuin tässä näette. Mm. Niin kuin mulla käsi käy, niin se on... Nyt se on niin tosi jämärä. Lukko on ehkä vähän jäykkä, niin kuin näette tosta. Sitten jos halutaan vielä vähän tehdä tiiviimmäksi, niin sit sekin, se saadaan tästä vieläkin niin tiukennettua. Nyt taitaa tulla maksimi. Näin. Ihan vähän liikkuu, mutta se on niin hyvä. Se on huomattava ero. Ja voin kertoa, että jos tänne laittaa sormea muu, niin ei varmasti voida ilman. Ja tällä saadaan käytännössä energiasäästöä näillä ikkunan tiivistyksillä ja varsinkin oven tiivistyksillä. Me saadaan lämmityksessä säästöä semmoinen 5-20 pinnaa. Jos alat miettiä siitä, että keskimäärin 25 000 kilowattia, niin perustiivistyksen hinnan sä oot voittanut parissa vuodessa, tai vuodessa viiva viidessä vuodessa riippuen lämmityskustannuksissa. Ja sit sä muistat sen, että sä pidät samaan aikaan käyttöikä ja parannat asumismukavuutta. Mm. Miten mieltä Masa on? Onks hän siellä... Masa on sitä mieltä, että nyt pitäis päästä sisään. Hei, tarkuun lähti. Onko vieras avas oven, niin mun pois pelottu. Alkaaks meillä olla valmista? Meillä alkaa olla jo valmista. Me ollaan kato kahdella miehellä tehty, niin yllättävän nopeasti saatiin tää hoidettua. Tää joo. Homma. Ja hyvät ikkunat ja ovet. Varsinkin nyt. No nyt on nyt on hyvät. Aivan mahtavaa. No mikä on Mari fiilis? No siis superhyvä fiilis. Ja mä odotan sitä tunnetta, kun menee nyt vaikka tuonne niin ovien lähelle. Niin. Ettei sitten... Ei tunne, ei jalkoja ei palele koko ajan. No todennäköisesti niin. Ei enää ei palele. Ei todellakaan, ja se on aika jäätävä. No niin, kun siellä tuntuu semmoinen niin viima oikein. Tai joo. Ennen tuntu. Ei tunnu enää. Ei tunnu enää. Niin. Tuntuu, nyt on hienoa siistiä. Mia. No kaikki on säädetty ihan täydellisesti. Yeah. Aivan mahtava. Kattokaa, kun laitetaan kiinni, niin menee kivasti. Kyllä nykkele. Aivan mahtava. No niin, meillä alkaa olla valmista. Kyllä. Kiitos. Tobias. Ja jos sulla siellä kotona tuntuu, että ikkuna vetää, ovet vetää, niin kilpilasi.fi. Tobias tulee tekemään tämän mittauksen. Joo, eli käytännössä ilmanen lämpökuvaus. Se on niin se idea. Tarkistetaan ja sitten jos on tarvetta, niin sitten tarjotaan. Ei tarjota, jos ei ole tarvetta. Kiitos paljon. Kiitos tosi paljon. Moikka. Moro. Pakko kyllä sanoa vielä, että iso kiitos kilpilasi. Siis tässä on nyt muutama päivä siitä tiivistyksestä, niin on tosi paljon mukavampi olla täällä niin kuin kotona. Semmoinen... Niin kuin, tosi moni on sanonut tässä, jotka on nyt ollut, että on tää kyllä erilainen. Et ei käy semmoista, niin kuin, no oikein, ei täällä nyt tietenkään ole tuullut aikaisemminkaan sisällä, mutta jotenkin semmoinen pieni, vähän niin kuin kylmä, joku ilmavirtaus on käynyt. Mutta nyt se on poissa. Tosi ihanaa. Tosi kiva. Kiitos.